käydään hakee latausjuttu sivikistä. Tän Osmo hakee. Kello on 5:37. On sunnuntai. Ja ollaan lähdössä Kuusamoon lentokoneella. Mennään lomamatkalla Kuusamoon. Rakas, mennäänkö Kuusamo? Niin tosiaan nyt kävelään taksille. Ja minä lähdetään. Taksinaamme toimii tänään Skoda Octavia. Ajattelin sitä turvatarkastusta, että tässä on paljon jonoa, niin kannattaa olla ajoissa. Turvatarkastuksen jälkeen mennään syömään. Kuusamo. Yritän voittaa mun tätä social awkwardness, että kuvaa. Äkki turvatarkastukseen ja sitten päästään aamupalaan. Hirveä näppä. No niin, ollaan turvatarkastuksesta selvitty. Mennään rakas Kuusamo. Kana Caesar pretzel. Osmo siis vaati, että mä kuvaan tämmösen ASMR-pätkän, mutta laittaa kahvia tuon kuppiin. Päädyin tämmöseen. Mikä tää nyt oli? Kana Caesar pretzel. Ja caramel frappe. Ja paljon se maksaa? 36 €. Tosiaan nyt alkaa, tai no kyllä meidän matka on jo alkanut tonne Kuusamoon. Niin nyt syö aamupalaa ja sit 6:45 lähtee lentoja. Mitä meillä on kello nyt? 6:17. 6:17. Tää mun leipä on ihan järkyttävän kuiva. On hyvä. Subway-hintainen normileipä. Meinattiin vielä lisäksi myöhästyä lennolta, koska Osmo ei kattonut, että toi portti sulkeutuu 6:30. Minä huomasin. No joo, mutta just saatiin vähän noottia, että älkää tehkö näin. Täällä on koko kone täynnä ihmisiä, eiks niin? Kaikki menossa Kuusamoon. Eli siis mitä täällä on? Täällä on ehkä 12 ihmistä meidän lisäksi. Mut joo, ihme kyllä, me lennetään aika isolla koneella. Viimeksi kun mä lensin Kuusamoon samasta syystä, niin lennettiin semmosella propellikoneella. Niin nyt meillä on ihan kunnon kone. Kauan meidän lento kestää? Tunnin. Eikö se ole tunti puoli? Tyyli tunti. Siis me ollaan ilmassa ehkä 3 varttia. Mut sit kaikki nää tätä lähtee tästä. Viimeistä jatkomatkusta hieman odotettiin tuossa, mutta oletettavasti hän ei päässyt nyt sitten kyytiin, mutta nyt ollaan... Osmo, saaks mä tommosen? Joo. Kiitti. Miten vaan? Se oli kirpeä. Eikö se oli kirpeä? Maista. Kirpeä. Mikä tää on? Ei, se on vesimelodi, mä en tykkää. Mä oon tosi esanssi. Tosi esanssi. Ei että oo pahaa. Haisee pahalle. Kaikkea säkin juot. Euro 8. Sori, tän Skene-juoma oli varmaan 5 €. 5 € Red Bull. Mut siis... Tää varmaan surisee ihan sikana, mut... Ostin silloin viimeksikin Red Bullin silloin kun kävin Kuusamossa. Tulee sitä käytyä Kuusamossa. Tää menee jo harrastuksesta. Se kuvaa sen ensimmäisen kokemuksen. Salama. Tuli kuva. Mä en oo ikinä ollut näin ihmeessäni siitä, että mä oon lentämässä Kuusamoon. Kuinka monta kertaa sä oot lentänyt sinne? No toi nyt. Toi ei ole relevantti. Toi ei ole yhtään relevantti. Otapa pois toi, ei ole relevantti kysymys. Eikö tää ensimmäinen kerta? Mut en oo ikinä ollut näin ihmeessäni siitä, että mä sä lentää Kuusamoon. Ollaan lennetty.
Mikä on fiilis, että astuttu Kuusamon? Tää näyttää jonkun mökiltä. Seuraavaksi meidän pitäisi löytää tätä taksi jostain, jos Kuusamossa on takseja. On. Onko? On. Miten kaukana meidän päämäärä nyt on? Parin kilsan päästä. Päämäärä. Onko vapaana? Noniin. Sitten taksiin. Tää on ihan samanlainen kuin Kittilä kenttä sisältä. Nykyiseen oltu muuten tyytyväinen, mutta siinä on nyt kohta No niin. Tässä on kaikki herkut. Paras muuta tuossa ratissa. Oi vitsi. Ei tarvitse lentää kotiin. Täällä liidetään. Täältähän me tultiin. Eikö se ollut tosta? Tosta se oli. Nonni. Se on hyvin kläder. Viskät se niin heti? 9 tuntia tällä. Mitkä on fiilikset? Siitä alkaa semmonen matka, että toivottavasti päästään kotiin. Osa varmaan jo arvaa, että mitä me ollaan täällä tekemässä. Katsotaan nyt tätä huoltokirjaa, niin mikä auto onkaan kyseessä. Tää on vähän pimeätä, mutta niin kuin tuossa aikaisemminkin sanoin, niin tää on tehty jo kerran aikaisemmin. Niin lensin viimeksi, olisiko ehkä 4 vuotta sitten, Kuusamoa hakemaan Civicin. Niin näyttää aika tutulta tääkin auto. Niin täältä Kuusamosta löytyy Civickiä. Ei oo mankkaa, elikkä 9 tuntia jollain ihmeen pörinäpöntöllä. 9 tuntia toki plus ruokailu, mutta sitten tosiaan toivotaan, että tää toimii kotiin asti, koska mulla on töitä huomenna. Pitäis olla 8.30 Espoossa, niin toivon hartaasti, että päästään perille. Toki viimeksi kaikki meni ihan hyvin, mut kuinka monta autoa meillä on jo? Ootas. Meillä on Säksä, Supra, E46, Civic ja nyt meillä on toinen Civic. Jee! No, miten meni? Hyvin. Omistan nytten Honda Civicin. Apo Wegener till Borgo. Ei kun Vanda. Tarrakilvet kiinni, koska tää ei mennyt katsastuksesta läpi. Meillä on tarkilpi. Nää on tosi hanurista laittaa, sillä nyt kun on tämmönen kylmä keli, niin tosi usein nää lähtee tosta irti, mutta ei se on näkökentässä, se on aika hyvä. Ihme, että täällä ei ole tulluseen sisäpuoli jäässä, niin kuin mun Civicissä. Niin, no sun Hei, Civicissä. nyt me ollaan matching. Totta, Meillä on matching molemmilla couple. Civicit. Hei, tää itse asiassa lämmittää. Oikeesti? Joo, ihan vähän. Tää on tosi lämmin. Mulla on kokea miten kylmä mun penkki on. No kyllä se siitä lämpee. Mä oon istunut tässä joku 15 minuuttia. Mä katon konttiin. Ei, mikä tarra tuolla on takana? Joku Honda Club. Kenox. Mikä toi on? Seuraavaksi olisi aika koettelemukselle, päästäänkö kotiin Vantaalle. Me tultiin mun mielestä täältä. Miksi et laita navigaattoriin? Ei tässä oo, tää on niin vanha. Mä oltiin jalkakäytävällä. Tää menee jo mopoautosta. Mun mielestä me tultiin tuolta oikealta. Käännös. Se oli suunniteltu. Ei vitsi. No niin, Osmo rakkaani, haluatko kertoa, miksi me tehtiin 20 minuutin ajon jälkeen U-käännös? Mun mielestä kivat maisemat, mä tykkään jotenkin. Täällä on näitä puita ja lunta. Me ollaan katsottu tätä samaa maisemaa nyt 20 minuuttia. Mä voisin kattoo sitä 20 minuuttia. Niin miksi me käännyttiin? Voidaan katsoa toisesta näkökulmasta. Tuli semmoinen kysymys tuossa äsken, että kai me mennään oikeaan suuntaan. No mun mielestä se näytti oikealta suunnalta, mutta ei tullut Kuusamon keskusta. Mä mietin tossa, että eikö toi nyt näin Junttila oli. Tietysti ollaan sitten
vai? Joo, ajettiin 20 minuuttia väärään suuntaan. Joo. Niin. Mun mielestä se oli oikein. Hitsi, tää on niin kiva tää matka, tää 9 tuntia, että pidennettiin tätä vähän. Löysimme bensa-aseman täältä keskeltä, ei mitään. Tää on aika iso paikka. Tää on oikeesti hieno paikka. Ajattelin, että mä voisin nyt näyttää tämän meidän hienon ostoksen, heräteostoksen, mitä me löydettiin tuossa pari päivää sitten ja tosiaan lennettiin tänne, niin minäpäs näytän. Tadaa! Onpa se sepä. Joo, nätin viidinpunainen. On toiminut tähän asti, kun ajettiin ensin 20 minuuttia väärään suuntaan. 20 minuuttia takaisin, niin hyvin toimii. Täytämme nyt automme tosi kalliilla lappalaisella bensiinillä. Okei. Okay. Honda-merkki löytyy, ei löydy mun autosta. Joo. Apua! Kuusamossa ei ole kiire mihinkään. Ihan söppänä. Häh? Se menee joku 1. Joo, ihan nätsä. Mut joo, mikäköhän tää on? Täällä on joku ihme Mitä rulla. tapahtuu? Kato, tässä on tätä kulmaa muut. Saiko semmosen pemarikuun? Tää on. Oikeesti? Joo. Joo, mä haluan Oh my pitää days. tänne. Minä mun sivikki pois. Tässä on pohjaakin alaspäin. Oh my god, ei siinä oo kyllä koskettu. Se on vähän pölyä, mutta... Termos, mikä ajoasento. Tää on hieno peli. Kulta, jäädäänkö Kuusamoon asumaan? Noniin, onks nyt hyvä? Nyt on Hyvä itse asiassa- kuulema. Tää on itse asiassa vähän niinku S-versu. Ei oo todellista. Tossa oli kommandomaski tossa penkissä kiinni. Lähdetään äkkiä pois täältä. Ei muutetakaan Kuusamoon. Mihin me mennään sitten? Varmaan oikealle. Hei, mennäänkö taas Osmon navigaattorin mukaan? Ei. Miksi? Ei ajeta 20 minuuttia tästä takaisin. Ei, se ei ollut 20, se oli ehkä 2 minuuttia. No niin, ja sitten seurataan Kajaani-kylttiä. Seuraavaksi vietämme noin 9 tuntia elämästämme auton kyydissä, missä on takavaimenninta, eikä myöskään radiota. Meillä ei ole mikkiä nyt, niin mä en tiedä kuuluuko tässä mitään. Ei varmaan. Laatukontsaa, eiks niin? Nyt me ollaan itse asiassa tuossa. Mulla on kuva, mä laittaa tähän, kun mä olin ostamassa sitä mun toista Civickiä. Niin nyt ollaan samassa paikassa. Tuolla sisällä keskusteltiin siitä. Pakko vielä vähän kuvata. Miksi sä ajottu toisen auton viereen? Nice. Otetaanko juustohampparit? Sillä mennään. Pepsi Maxia. Otas. Kauheeta. Kuka ottaa normipepsiä? Ei siis pahalla. Tämän päivän jaksossa olemme Kuusamon ABC:llä syömässä hampurilaisatariaa. Musta tuntuu, että kaikki tietää, että me ollaan Kuusamossa. Ollaanko me edes Kuusamossa? Ollaanko me Kuusamossa? Ollaan me Kuusamossa. Mitä mieltä me ollaan Kuusamosta? Siis 1-10, niin aika vahva 8. Vahva 8. Jos on hyvä hampurilainen, niin sitten ehkä jopa 8,5. Mä en oo ikinä syönyt ABC-hampparia. Etkö? Ei. Yes. Mä oon syönyt ABCn pizzaa, se oli. Ja se ei ole hyvä abehamppari. Okei. Tällainen välikommentti tähän tuli IG:ssä vastaan, joku, että lahjoita kissojen hyväksi, niin nyt ollaan lahjoitettu. Siinä lukee, että lahjoitan 4 euroa, niin nyt ollaan molemmat lahjoitettu niin 8 euroa. Tessinäkin. Hei, on Nyt ollaan syöty ja nyt meidän pitäisi ajaa suoraan 247 kilsaa. Joo. Niin saavutaan Kajaaniin. Missä me ollaan? Sen kun tietäis. Kato ulos. Ei ole mitään muuta kuin mehtää. Samat näkymät edelleen. Tää on nyt vissiin tunti numero 4, kun me ajetaan tai jotain. Eikö ookin? 10 aikaa me lähdettiin. Joo. About joo. Joo. Me ollaan ajettu Kajaanin ohi. Me ollaan Syöty välipala. käyty Kajaanin ABC:lla. Kajaanin ABC:llä. Ei, kun
pörinät. No. Niin tolle pitää tehdä Tuo jotain. varmaan tärisee. Joo. Mutta siis ajaltaan ihan ok. Pyörän kulmat pitää vielä säätää. Muuten tässä ei ollut mitään ongelmaa. Ei. Tää- Radio ei oo, se on ehkä yksi iso. No se nyt on muokattavissa, Hei, mutta... kiva maisema. Ne itse on. Tumennetut takaikkunat, mutta takalasi ei oo tumma. Se näkyy tästä tosi hyvin. Niin näkyykin. Minne asti ollaan päästy? Olemme tällä hetkellä Viitasaaren matkailukeskuksella. Nyt mennään syömään tässä vaiheessa. Menen syömään. Näyttää tosi hyvältä. Vitsi, olen nälkäinen. Toivon, että voisin syödä hutikuivan leivän ABC. No miksi me sit syödään näitä? No otetaan nyt jotain, ettei me kuolla tuohon. Tää näyttää ihan okolta. Siinä oli mitään. Siinä on juustoa. Joo. Woohoo! Onko tää? Ei, kinkkujuustosämpylä. Missä? Taisi olla aika hyvä. Haluatko? No. Tää ottaa jotain ei energiajuomaa, kun kello on niin paljon. Mitä? Mä muuten pysy hereillä. Okei. Täällä on kuule Tex Willeria. Tex Willer. Minkä sä teet? Hei, mitä sä teet? Mä kerro. Hei, kom hit nyt. Niin, inte on. Pakko ottaa vähän snäkkiä. Mennään kohta syömään. Onks tää kylmät juomat ainoastaan alkoholi? Juu. Ollaan Jyväskylässä. Yritit sä avaa äsken sitä toiset puolet? Osmo käyttää ABC-sovellusta, koska hänellä ei ole pankkikorttia. Ei, koska noihin Hänellä ei ole pankkikorttia. ABCn asemiin ei pysty maksamaan lähimaksulla. Niin, eli hänellä ei ole pankkikorttia, Mä fyysistä ostan. pankkikorttia. Mitä? Tää on nyt joku miljoonanes pysähdys, kun me syödään taas. Jos mulla on nälkänä joku toinen minuutti, niin ollaan taas ABC:llä. Niin hän syö pizzan ja mä syön kananuketteja. Sitten saa kyllä luvan jatkuu matka ihan kotiin asti, mutta mä en ikinä olla kotona. Kello on nyt 9.40. Olemme saapuneet Vantaan. Mitä? No niin, no kai tää on. Vantaalle. Hei, ollaan päästy tänne asti. Joo, menee se viikon ajan vapaapäivä näinkin. Hei, auto kesti erittäin hyvin ilman ongelmia. Great. Saatiin Civic kotiin. Hyvin toimi. Nyt meillä on 2 Civic. Tosiaan tää oli nyt tässä. Saatiin Civic kotiin ja nyt väsyttää, niin pakko mennä nukkumaan. Niin kiitos kun katsoit ja toivottavasti tykkäsit. Tilaa kanava, kommentoi, tee jotain, en mä tiedä ja nähdään ensi kerralla.